Siis mä oon niin huono varas oikeesti. Jätä nyt ihan oikeesti noihin punaisiin valoihin. No älä! Otat nyt se auto ja lähdet vaan pois. Heti tämän jälkeen. Lähdetään silleen niinku memory lane, mikä se nyt on suomeksi? Muistomatkalle. Muistomatkalle, kyllä. Ja pelataan Vice Cityä. Tää oli mun ala-aste ajan. Ala-aste? Tää on K18 peli, Miisa. Tää on kyllä vaikuttavan näköinen peli. Musta on paljon GTA 4 enemmän. Siinähän oli se serbialainen jätkä, eikö se ollut? Mä en tiedä, kun mä pelän näitä vaan aina silleen... Niin kuin, mä en ikinä suorittanut yhtäkään niin tehtävää näissä. Et vai? Mä oon aina pelannut silleen kunnon kansalaisena tuolla. Kunnon kansalaisena ajat oikein sää. Mm-hmm. Okei. Okay. Mä oon ajanut liikennesääntöjen mukaan tuolla. Ja... Voi olla, että tässä tulee vielä huonoin metajakso tähän mennessä. Sanoisin ikinä, mutta ei sitä ikinä tiedä sitten. Että... Onko se hitaampi nyt? Ei. No, mutta tää on sitten totuttelu kysymys. Mm. Miten mä pääsen tänne alkaen? Rampeella. F. Let's go. Apua! Tää on mummo, joka saa olla. Mä en huomannut, mihin mun piti mennä. Apua! Sun pitää mennä tuohon pinkkiin. Miikka, Miisa, eikö sun pitänyt olla niinku lainkuulijainen kansalainen? No ku, en mä pysty. Väärä linja, osuit autoon. Eikö mulla on kiire? Sä menit sen ohi nyt. Sen paikan vai? Niin, se on toi pinkki juttu. Mä keskityin vain noihin autoihin. Tietää kyllä, että on vanha peli, kun on ton näköinen kännykkä. Hei, sun auto on viety. No, eikö se ole tuossa tuon romukasa? Ei se ole tää auto. Mä luulen, että se on tää. Luulen, että kyllä tääkin mulle käy. Mä haluan ton auton. Millä mä sen saan? Siihen eteen. Siis mä oon niin huono varas oikeesti. Apua! Älä jää alla. Mä voisin ottaa. Noin. No, haluutko sitä nyt tänään? Kato nyt, mitä sä teit. Mistä tää jarruttaa? Mitä toi tekee tossa edessä? Se ajaa. Jäät sä nyt ihan oikeesti noihin punaisiin valoihin. No älä! Sä valitat mun ajotyylistä. No niin, kato nyt mitä tapahtuu, kun lähtee tolleen. Mm. Siis tää on ihana peli ehkä sen takia, että nyt mä voin vihdoin ajalla autolla ilman niinku maailman tuskaa siitä, että niinku maapallo tuhoutuu, kun mä ajan autoa. Onko se vielä se uusinta se, mikä tuli joku pari vuotta sitten? Mikä vitosta vai? Niin, eikö se ole se uusin? En oo. Sitähän ihmiset on kauheasti kehunut. Siinä joo. Kato nyt tän päätä. Mikä meidän lapsi tuolla? Tonttu. Ah, se on joku ase varmaan. Aua! Paljon meillä on rahaa? Nolla. Mun pitäis vittua sitten. Ei nyt mennä toimittaa. Sori! Mä katsoin vaan tätä karttaa. Yes. Voiko tässä mennä paneen tässä välissä? Haluatko panna tuota? Katsotaan tuo naama. Tämä oli tämmönen en voi hyvin naama. Katsotaan naama. On tää nyt kuumempi kuin se toinen. Tuo toi on kyykänny. Siis kato nyt. Uhu. Well now, I'm coming from Texas. Siinä on tota Metric Room laulaja. Mä oon ollut Metric Room fani joskus. Ne kävi tota Tampereella sauna openerissa. Mä seisoin mun... Seisoin mun kaverin olkapäällä. Sitten mun kaverin olkapäällä ja sitten mä näytin Mikki Sixille tissit. Se oli, mä muistin, se oli jotenkin hauskaa. Yritä mennä nyt crashaamatta kertaa. Tää vielä sitten. Kattu, kun mä menen sekasin näin mun sormaa. Saatko sä saa jotain vilkun päälle? Ihan leikin. No mit? Sä, no niin, toi ei ainakaan vilkuttanut. Satasen sait tosta. Nyt sä saa sen pistoolin tosta. Haluatko sä tulla? Voin mä. Out of my way. No! Se oli jo nopee! Ja mulle nää... No you what mate? Tuuppa nyt tänne, poika. Miten tossa tapellut? Hei! Kauri! Jumon eteen. Hei, näyttikö toi jotain mulle rumasti?
kun sun tain näyttävän keskarin. Ei näytä enää. Ei tää jatkaa väärää kaistaa. Sä näet vaan niinku ihan suoraan sitä seinää. Oho, räjähtääks tää nyt? Ah! Niinkin käy. Joo, se näköjään räjähti. Kuulinkohan tässä joku? Hey, what you looking at? Au! Tapoit sä sen kuoliaaks? Tapoit sä sen kuoliaaks? Nyt musta tulee vähän tämmönen sosiopaattinen kuva varmaan, mutta... Niin tuleekin. Ota nyt se auto ja lähdet vaan pois. Oot rauhan ihminen nyt hetkenä. Okei. Heti tän jälkeen. Miisa, look at what you made me do! You made me do this! I am a monster! Auri! Mä tehdään nyt päästä pakoon niitä. Nähän on... Jumalauta! Rauhoittakaa nyt vähän. I did nothing wrong. I would have made my phone call. I have rights. Minne? Siinä sun edessä on. Ei! Boosted. Mut tämmös settii Vice City, että tää tuli Old Habits Die Hard näin silloin mäkin nuorena jo pelasin silloin 12-vuotiaana myös. Ja mä sanoisin, että me voidaan ehkä jatkaa tästä joskus, koska nyt me päästiin niinku vasta alkuun, että me pelattiin yksi checkpointti, että kommentoikaa, jos te haluatte nähdä lisää. Lauri on selvästi meistä se väkivaltaisempi. Mä halusin vaan rauhaa ja rakkautta kaikille. Se ei oo mun vika, se on yhteiskunnan vika. Lauri on yhteiskunnan vihollinen.